Hei ja hyvää huomenta. Tervetuloa uuteen videoon. Nyt sitä ollaan studion pihassa. Kello on 5.50. Eli normaalisti meikäläisen päivät alkaa, varsinkin tämän radio-osalta, niin aina tässä, jos sattuu olemaan radioaamu, niin se alkaa aina tässä 4.30 herätyksellä 5 lähtö Outokummusta tänne studiolle. Ja sitten mä joskus 5.50, 5.45 heitolla tässä Nodegassa studion pihalla. Ja nyt lähdetään tekemään radion aamushowt. Kuvaillaan tää vlogityyppinen video pitkistä aikaa. Näitä on kiva kuvata, mutta on ollut vähän hankalaa noiden isojen kameroiden kanssa. Että mikä on semmonen kevyt setti kuvata, niin nyt ajattelin kokeilla ihan kuvata iPhonella. Katsotaan miltä tää näyttää. Päivitin tämmösen iPhone 15 Pro, se varmaan on. Ja ajattelin kuvata tämän viikonlopun tässä, kun on vähän radiohommia. Ja tänään käydään osteopaatilla, koska mulla on ollut vähän probleemia tuon vasemman jalan kanssa, niin tänään käydään sitten osteopaatilla. En tiedä mitähän siitä tulee, mutta kohta se selviää. Kiva kun tulit. Laitetaan vähän musiikkia pois. Eikä Joo, eli normipäivähän on tulla tänne radiolle silleen, että se on 4.30 herätys ja mä lähden yleensä tuossa kello 5.00 ajelemaan ja sitten tänne radiolle tekee aamulähetystä. Päivää ja viikonloppulähetykset on sitten asia erikseen, että silloin tullaan vähän toisenlaisen aikaan, mutta nää aamuta vähän aikaisin. Mut mä itse asiassa pidän näistä tosi paljon näistä aamusta, koska kiva on tulla tekemään tänne heti aamusta. Ei tarvii niin koko päivä ei mene siihen. Sitten muutakin tekemistä tuossa päivän aikana noihin firmoihin liittyen sun muuhun tämmösen. Nyt nopea tsekki, että kaikki on ok. Päivän uutisaiheet pitää katsoa tosta koneelta ja sitten ruvetaan tekemään live-lähetystä. Se alkaa 6.30. Ja ennen kuin aloitetaan itse suora lähetys, niin syön totta kai aamupalaa. Mä syyn yleensä vasta täällä töissä, kun ei oikein huvita silloin 4.30 alkaa värkkäämään, mutta evästä. Syvänpäin sitten starttailla. Ja oikein mukavaa perjantai huomenta. Se on 6.29 tässä kohtaa kello ja viikonloppu edes. Ai vitsiläin. Viikonloppuun lähdetään tänään tommosessa nimekseen selkeässä, ehkä jopa puolipilvisessä kelissä, mutta kyllä se aurinkokin saattaa tän aamun aikana vähän paistella. Hei, aamuajokeli oli pikkasen liukas. Meillä oli ainakin tuolla Outokummun suunnilla niin -2 astetta pakkasta. Ja paikka ainakin nuo risteykset, muut tällaista alueet voi olla vähän liukkaita. Eli ota varovasti siinä heti aamun kärkeen ja rauhallisesti. Siitähän se oikeastaan sitten lähtee. Muutoinhan tuo menee ihan plussan puolelle tuo koko päivä ja tää aamukin tästä oikeastaan. Eihän mitään, lähdetään 51 koodia yhtyeelle tähän perjantai-aamun liikenteeseen. Tää kappale on Puu, eli oikein hyvää huomenta. Tämmönen on aamun aloitus tänä perjantaina. Näin on nyt radioaamu tehty.
tässä just itse asiassa nauhoitin vielä sitten yhden podcastin täällä meidän etähaastattelun. On tämmönen mielenkiintoisen näköinen etäsetuppi. Nauhoitin yhden haastattelun tuossa juuri verkon yli ja sitä tullaan käyttämään myöhemmin, mutta ei kertoa vielä, että missä. Seuraavana se olisi auton hyppäykseen, eli hypätä autoon ja nyt lähdetään sitten kohta tuonne osteopaatille. Mä en ole koskaan aikaisemmin käynyt osteopaatilla. Ja nyt lähdetään sitten tutkimaan noita minun vasemman jalan, mitkä tuli aikaisemmassa kolarissa. Se video löytyy täältä YouTubesta, kannattaa käydä sekin katsomassa. Mutta tuli siitä on jäänyt semmoisia pieniä kivuja sinne tänne, niin lähdetään niitä katsoa, että onko kaikki ihan kuitenkin ok, että pääsisi ehkä reenaamaan sitten. Tai uskotas lähteä reenaamaan. Autoon seuraavana ja sitten lähdetään osteopaatille. Tää on aina hyvä tulla tämmöisiin paikkoihin, missä ei koskaan käynyt ja tullaan ihan ensimmäisenä kellariin. Meillä on täällä Ville. Mites mä tuun nyt siis ensimmäistä kertaa, sä oot osteopatiaa tekemässä täällä. Joo. Ja oot muuttanut vastikään Joensuuhun, eikö se näin ole? Ensimmäinen päivä, nyt 2 viikkoa itse asiassa taas tullut täältä justiinsa. Joensuussa? Joensuussa. No miten Joensuu tuntuu? Himmetin. Siis tää rauha, tää elämän rytmi on semmonen itteen lähelle todella sopiva, että tuolta Helsingistä kun tulee, niin siellä mennään laput silmillä ja kukaan ei tiedä mihin menee ja mitä tekee. Me tuli siis ensimmäistä kertaa nyt niinku kokeilemaan osteopatiaa. Mä just äsken käytiin tuossa yläkerrassa läpi minun potilashistoria. Mitä me nyt kokeillaan, mitä me nyt niinku tehdään? Lähdetään kaikesta tuosta historiasta liikkeelle, että nyt koska alarajojen vaivat on päällimmäisiä, niin sinne parantaa hermotusta tai elvyttämään sitä toiminnallisuutta sinne jalkoihin, koska siellä on ollut sitä säärilun katkeamista ynnä muuta, siellä on ruvia ja tämmöistä. Sinne hermostollista hoitoa, myöskin samalla totta kai verenkierto paremmaksi ja se, että sieltä toipumisprosessi olisi nopeampaa ja palautuminen rasituksesta olisi parempaa. Ja siihen mennään vahvasti sitten ristiluun ja lannerangan käsittelyn kautta. Eli lyhykäisyydessä aika paljon mennään tuota alaosaa läpi. Se on ihan positiivista, koska sillä se ongelma nyt tällä hetkellä itse asiassa on. Mutta koska tehdään klassista osteopatiaa, niin käydään koko keho aina läpi. Eli otetaan huomioon koko keho toimii kokonaisuutena. Niin siinä niin kuin käydään kaikki läpi ja katsotaan, josta tehdään sitten hoitosuunnitelmaa ja se, että miten jatketaan hoitoa ja mikä niin kuin vaikuttaa mihinkin, niin että sieltä kaikki kompensaatiot huomioidaan, jotta päästään sinne primäärisyyhyn ja sitten alkaa niin kuin hoitaa sitä. Sillä välin kun minua ei hakata, se on aika lähellä. Käykää katsomassa www.vanhala.fi, eli vanhala tuplaveellä, niin me ruvetaan äheltää. Se on oikein lausuttu. Eikö vanhala? Vanhala. Nyt on tapahtumat tapahtunut. En mä tiedä, oliko tämä nyt hoitonimellä? Voiko tätä sanoa hoitonimellä? Tämä on osteopaattinen hoito. Niin. Nyt mentiin aika laajassa mittakaavassa, että paljon tutkimusta monessa niin kuin tasossa, että tehtiin pitkä haastattelu, käytiin läpi aika tarkkaankin siinä kaikki keholliset vammat, mitä on onnettomuuksista tullut ja mitä sinne on laitettu rautaa ja sen jälkeen tutkimus ja niin seiste istuin maate ja sitten hoidon yhteydessä totta kai siinä kun mennään pitkin kehoa, niin palpoidaan, eli sormien kanssa tunnustellaan myöskin siellä, mitä siellä kudoksen alla on ja miltä siellä tuntuu ja sitä kautta niin saa sitä analyysiä lisää vielä ja tarkempaa tietoa, että miten se keho on siellä kompensoitunut, miten se toiminnallisuus menee siellä. Joo, se mikä oli mun mielestä hämmentävintä, että sä niin huomasit, että mulla on toinen olkapää oli niin kuin enemmän edessä kuin toinen. Joo. Ja siis tämmöisiä niin kuin yksinkertaisia asioita, mitä ei itse edes tajua. Niin, nämä on niinku vaikka nytkin niin ajatus oli siihen jalanhoitoon, niin klassisessa osteopatiassa aina keskitytään
koko keho kokonaisuutena, koska kaikki vaikuttaa kaikkeen. Niin alkututkimuksessa katsoin sun ryhtiä ja miten sun keho niin kuin asettuu, että siellä on niitä tukirautoja laitettu muuta, niin just, että miten se on niin kuin keho muokkautunut niiden mukaan, niin siinä vaan sitten huomaa, että olikin toinen olkapää, tosiaan vasen olkapää oli pari senttiä edessä ja sieltä alkoi sitten katsoa, että mikä sen aiheuttaa ja just olkanivelen liikkuvuutta, niin olkanivel liikkuu vähän niin kuin kasimalliin, niin totta kai niin kuin se täytyy saada korjattua sillä, että se menee pehmeitä hyvää pyöreitä ympyrää. Sieltä sitten korjattiin tämä siinä ohjeessa. Joo, tämä oli siis hämmentävä. Niin kuin, mun mielestä se, mikä tässä oli makeita tässä koko jutussa, oli se, että niin, mihinkään ei koske. Tai siis tässä ei niin kuin, käytetä voimaa, jos mä oikein ymmärsin. Samalla tavalla niin kuin voimaa. Joo. Jos ajatellaan, että ihmisen stereotypia voi olla sellainen niin kuin klassisen hieron, että ne on menemään. Mutta kun niin kuin, mä huomaan sen reaktion heti omassa kehossani. Ja sitten samalla kun avattiin joitain paikkoja, niin mä tajusin, että niin tunsin sen, että helvetti, tämähän avautuu. Että mitäs tässä nyt tapahtuu? Niin se tässä oli mun mielestä tosi kiva ja niin kuin makeata. Tässä ei oikeasti niin kuin käytetä sitä voimaa samalla tavalla. Niin tossa on, tarkoitus on kuitenkin ohjata sitä kehoa, että kohti neutraalia. Se on vähän sivuun mennyt, niin näytetään sille keholle, että tuolla olisi ihan hyvä olla. Ja sitten viedään sitä kehoa eri tekniikoilla ja esitellään niin kuin sitä, että hei, mitä jos saisikin tässä asennossa. Ja sitten se keho lähtee siihen sopeutumaan ja hakeutumaan ja sitten käytetään pehmytkudoksiin niin hyvin paljon vipuvarsia. Silloin niin kuin todella pienellä omalla voimantuotolla tehdään valtavasti kunkin duunia hyvin tarkkaa kohtaa. Et yleensä se on niin tuossa peukalon alla hyvin pieni piste, nuppineulan kokoinen piste, mihin saa kohdennettua sen, niin se on äärimmäisen tehokas ja sinne se voimantuotto tulee sieltä vipuvarresta. On kyllä hämmentävää. Tähän loppuun ennen kuin mä lähden kurvaille tonne Outokummusolta. Mistä sut nyt niinku löytää? Osoitteet, somet, kaikki muut tällaiset? Osoitteet, somet, kaikki. Joensuu. Koko lissa. Petrant katu 24. Kaupunginosa on Otsola. Voi olla. Voi olla. Uusi ainulainen ei tiedä. Kotisivu löytyy vanhala.fi. Sieltä löytyy linkki ajanvaraukseen. Siellä on myöskin tietoa minusta ja mitä mä teen. Elikkä mä oon myös urheiluhieroja ja sijaitsuterapeutti. Niistä on vähän juttua siellä. Mutta tuo osteopatia on se, mihin niin kun nytten kouluttaudun ja mikä on se päämäärä tässä itselle. Olen huomannut vaan, että se on äärimmäisen tehokasta, äärimmäisen hienoa, oivaltavaa. Mulla ainakin tekee järkeenkäypää hommaa. On todellakin, joo. Että on niinku todella siistiä ja tehokasta ja pystynyt paljon auttaa. Siellä on myöskin sitten kaikkea muuta, mitä täällä talossa tapahtuu. Eli mun vaimon juttujakin. Joo, mutta sieltä pääsee varailemaan, pääsee kokeilemaan. Täällä on hyvät lämpimät tilat. Just näin. Joo. Ja se, että vaikka sanotaan, että mentiin kellariin, niin mentiin oikeasti kellariin. Mutta se ei ollut pelottava kellari. Tunnelmallinen takkahuone. Kyllä. Eihän siinä mitään. Mun pitää tulla siis tänne uudestaan, eikö se näin nyt mennä? No kyllä se näin on, että kyllä se kannattaa niinku uudestaan tulla, että lähdetään vähän ohjalle ja näyttää sille keholle, että nyt jää fiilistele, että mitä siellä jalat sanoo, mitä siellä tapahtuu ja sitten lähdetään vähän ohjeistaan lisää. Kyllä sen hermotuksen kanssa saat tehdä kumminkin useamman kerran ennen kuin sieltä tulee niin kuin ne pysyvät muutokset. Eli Mr. Vanhala, eli Vanhala, on varmasti myös ehkä jopa seuraavissakin videoissa. Mutta nyt me hyppään autoon ja lähden ajamaan kotiin. Huomenta. Se on taas uusi työpäivä, uudet kujeet. Lauantai-päivä tai aamu.
Katoin tuossa aamulla tän Mike Tysonin ja Jake Paulin nyrkkeilyottelun. Ja pakko kyllä siis sanoa, että hattu nousee päästä Tysonille siitä, että lähti niinku ottelemaan, mutta olihan se vähän tylsä. Tai no joo. Tylsä. Eniten ahisti, tai en nyt ahistella, mutta tuutti se, että se kyykkäs koko ajan se lähetys siis ihan niinku taukoamatta. Ei sit niinku saanut kyllä oikein mitään selkoa, niin kyllä se oli vähän berberistä sitä yrittää katsoa. Mutta toki ehkä Netflixillä sit niinku pikkasen skarppas siihen main eventtiin ja siinä nyt jotain niinku näki. Mutta. Joo, lauantai kello on kohta 8, niin mepä lähden tästä kuulkaas kurvailemaan takaisin studiolle, koska Sykkeen viikonloppu vuoro on nyt meikäläisellä ja käydään vähän tekemässä radioa. Sitten voisi itse vähän vielä tuosta eilisestä osteopaattireissusta, niin vitsi, se oli kyllä hyvä. Sen verran kyllä sanon, että se oli kyllä oikeesti hyvä. Me voin vähän kertoa ehkä omia fiiliksiä enemmän tossa, kun päästään radiolle tai sitten radiolta pois. Mutta nyt nokka kohti Joensuuta. Nokka kohti Joensuuta, mutta ei tultukaan radiostudioon, vaan pienellä aikahypyllä tänne meikäläisen omaan toimistoon. Jälkifiilikset tuosta osteopatiasta on kyllä aika jeppis. Se oli oikeasti tosi hyvä. Ja siinä on se fiilis, että kun se ei ole semmoista murjumista, vaan niin oikeasti kehon omilla painoilla, raajojen omilla painoilla sitä nyt sitten touhattiin ja tehtiin, niin se oli kyllä oikeasti tosi kiva. Kiitos vaan Villelle tutustumiskäynnistä ja käykää tutustumassa ja kyllä tutustumiskäynti oli sellainen, mikä Villen kanssa sovittiin ja jatkossa kyllä ihan niin kuin tämmöisestä palvelusta tosi mielellään itse asiassa maksaakin ja varsinkin kun on mukava heppu ja näin poispäin. Mut siinä on semmonen vlogi, vähän tämmönen erilaisen rennon letkeä. Jos näitä halutaan lisää, niin peukkua ja kanavan tilausta ja kaikkea muuta. Tää oli ihan mielenkiintoinen tehdä tälleen pelkästään vaan puhelimella. Ja ihan puhelimen mikrofonilla ja pelillä penssellä, kun tottunut siihen, että joku kuvaa tai sitten itse kuvaa noilla isoilla kameroilla tai muilla. Ja nyt tuli hommattua jopa droneekin, niin saadaan jotain muutakin kipaa näihin videoihin. Ei muuta kuin ensi video.